Ja tää on mun ensimmäinen mikä se on? Mikä se oli? Mitä tehtäisiin? Niin se video. Katkes. Video. Niin, tänään te pystytte huomaamaan ja tänään mä vähän kerron musta itsestäni ja sitten vähän tehdään sellaisia hauskoja. Se alkaa. Mun nimi on Siis. No niin, on vielä täällä samassa paikassa. Tauon, koska Joo, en nyt rupea niinku kertoo niinku satsin numerottuja. Puhelinnumeroita saatte ihan itse tekstaan. Yksilöllisesti aina puhelinnumeron. Joo, niin. Täällä mulla on yksi käy, joka ei elävä. Se on aina mun yleensä mun. Sen nimi on Misu, ja se on valkoinen kissa. Tässä meillä on Misu. Ja sitten tää tulee ikisessä tässä videossa varmaan mukana. Meidän kanssamme täällä juttelemassa. Joo. No niin, hän tuli Juhan minun viereeni istumaan. Oho, mau. Juhan sanoi mau, eli siis hei. Juu, no niin, asiaa. Mä tehdään tänään Misun kanssa leikkejä. Vähän sen ja sitten vähän sen. Joo, ei luota. Se oli vaan ihan läppä. Läppä. Niin. Ja sitten jos kertoo vähän itsestämme. Ja semmoista. On WhatsAppissa videoissa. Mikä se pitää? Ihan sama pitää. Se on aiheesta video. Ja voi lähteä kuviin, jos haluatte petseistä. Koska mä oon tehnyt paita petseistä. Ja joskus toisenkin, mutta mä oon niin hyviä petsejä, niin en mä enää vaikka paljon kavreiden kanssa, mutta se jonka mä tunnen ja se on mun ihan ihana. Sen kanssa mä joskus vaihtelin, niiden kanssa mä joskus vaihtelin. Olis mä vaihtelin sen. Hammaikään paras, mutta ei ihan. Joo. No niin, nyt ei tapahtunut ihan niin kuin me Misun kanssa toivottiin, vai mitä Misu? Mau. Joo, siis Misulle tuli vähän sellainen kipeä olo, ja nyt me joudutaan tehdä jotain muuta. Mutta ensi kerralla varmasti päästään kaikki mukaan. Ehkä, en tiedä. Se Misulla ei enää ollut kipeä, se ei oikein pysty puhumaan. Se on väärin. Ja minä jään tänne yksin huolehtimaan hommasta kaikista. Joo, Misussa voi olla siinä. Eikä haittaa, että taustalla voi kuulua vähän maukumista. Mau!
Juu. Oli miau. Tuo oli oikea maku. La. La. Paperin. Puuros. Nyt vaan piirrän. Tehdään mitä. Niin mun piirros on valmis. Sinne jokin noin. No jatketaan vaan. Sitten nopeasti, koska meillä on muutakin tulossa. Niin kuin se on ihan sama, kun mä keksin jotain. Joo, tästä tuli pieni. Seuraavaksi onko ehdotuksia, mitä voitaisiin tehdä? Voitte laittaa alhaalle. Niitä juttuja. Juu, ei millään tärkeintä asiaa kai. Niin, tämänkertainen video oli tässä. Koska nyt tuli toi poikkeus. Mut nyt mä koen. Olisi voi keksiä toisaalta pihalle, mutta ei ollut jäänyt eikä. Missä onkin tää? Paitsi että mä en näe siitä. Niin se voisi olla ehkä. Paitsi mikä. Ei mihinkään. Onko sun Oomisu parempi? Mä olen sulle vain kaulahan. Anteeksi, ne kamerassa. Miau! Au. Eikä hyvin. No niin, tämäkin tälle videolle tästä. Näin toiselta jaksoa. Heippa!